peili on. Joo. Liukut kiinni. Ei Eikö ne ihan se liukku auki? Se on ihan oikein. Nyt mennään korkealle. Nyt kuule sukelletaan asuntovaunua. Nyt se tulee, kato. Tulee muuten vauhilla alaskin. Pikkulintu ihmeessä. Mikäs se saa? Nyt siitä asioita. Siinä on toi paukkia. Paljonko se sanoo, että tuo? Vähän yli 300. Vähän yli 300. 3,5. Kuka kellä se oli, mitä se sanoi? No, oli kellottanut vissiin jämillä 420 kautta. Niin.